Tervetuloa videolle. Sä kattelet peliturbiinia ja tänään me pelaillaan VRC Generations-peliä. Tällä kertaa tää Uus-Seelanti ja toi Brooksi näytti mun mielestä hauskalle tuolta. Tää on taas selkeä sää ja tästä autoista niin otetaan toi Citroen DS3 VRC. Mun on pakko tää on Petter Solbergin auto, kyllä. Mutta mun on pakko tunnustaa, että mä kävin tässä pelaamassa kokeilemassa tätä myös tuolla Ford Focusella, tuolla Markus Grönholmin, onko se 2007 vuoden Ford Focusella. Mutta tota niin, sit mä ajattelin, että testaan tätä DS3:sta, että onko se kiinni autosta vai miehestä. Mutta tota niin, todellisuudessa nyt se on varmasti se, että se on kiinni autosta. Eiku miehestä siis. Mutta tota niin, joo, siinä nähtiin näköjään toi 206 siinä edessä. Millä ajattiin viime kerralla, että semmonen aika sattuma jopa, vois sanoa näin. Mut joo, ihan hieno auto tää sitikka. Se on vielä pakko sanoa, että siinä oli siinä Focusessa oli 5 vaihetta, tässä on 6, se on vähän erilainen ajaa sitten. Aha, ja joo, no. Siinä tuli heti taas toi vanha kunno. Aika rankku, niin joutuu aloittaa uudestaan, mutta tosiaan taas nauhoittelen tätä ääntä tälle jälkikäteen. Että tota niin, saa tälleen tämän puheen tähän näin mukaan ja katsoa, että miten tää menee. Tää EK, tää on kyllä, tää on hullui vauhtia. Tää on tämmöset aika monesti syheröä täällä. Tää Uus-Seelanti, ja tää on tosiaan tämmönen, tässä on, täällä on oikeesti aika mukava viedä tätä autoa täällä soralla. Siis tää on oikeesti aika siistii. Mä jotenkin tykkään näistä Uuden-Seelannin erikoiskokeista. Tässä on niinku oikeesti fiilistä ajaa täällä. Nää ei oo todellakaan mitään helppoja. Nää on aika haastavia, ainakin omasta mielestä. Mut tota niin, just toi, että täällä voi mennä pikku luisussa ja muuta tolleen noin vedättää tota autoa tos nois mutkissa ja vähän tuolla kaasulla leikkii tossa ja sit pumppailla sitä. Se on kans aika hieno homma. Mulla ei todellakaan noin vaihteet ole välttämättä hallussa, että miten täällä niinku kuuluis ajaa nää kaikki kohdat täällä. Mut tota niin, tuntuu niinku silleen kuitenkin tosi hauskalle tää meno täällä, vaikka onkin suhteellisen niinku haastava maasto ja muuta. Ja tää itseasiassa tää Citroenin tää DS3, niin tää oli aika kiva-oloinen auto, vaikka mä en nyt todellakaan vetänyt mitään tommosta niin sanottu huippusuoritus täällä näin, mutta niin tää oli kumminkin silleen niin, että mä nyt tässä tottakai yli pari yritystä kokeilin tossa ennen kuin mä lähdin tekemään tätä suoritusta ja tota niin sitten tai semmosia niinku, että lähdin vähän niinku liikenteeseen ja kattelin, tunnustelin vähän autoa ja muuta, mutta en ajanut todellakaan loppuun asti, että pätkää. Mut tota niin, tää taittuu aika kivasti täällä näin. Varmasti moni muukin auto taittuu täällä todella kivasti. Et tota niin, mutta en mä nyt sinänsä yhtään ihmettele, että Citroenilla on joskus voitettu mestaruuksia kanssa. Tuli muuten noista pyyhkiöistä mieleen se, että itellä on vähän se niinku, että mua on vähän harmittaa, mä en ainakaan löytänyt semmoista kohtaa tuolta, että niinku vois valita automaattiset pyyhkimet. Se oli dirtrallis ihan positiivinen homma. Se on vähän ikävä ruveta hapuilemaan tuossa no, niinku tuolta rati, tai niinku tossa kun sä ajat kesken ajon niistä nappia, että mistä ne pyyhkimet meni päälle, kun tässä kuitenkin tulee jotain paskaa tuohon tuulilasiin jonkun verran aina tässä, varsinkin täällä Uudessa-Seelannissa ja sitten monessa muussakin rallissa. Niin tota, se olisi silleen tavallaan kiva, että siihen rupeaa tulee jotain sontaa siihen tuulilasiin sun naama eteen, niin sit se ei olisi silleen niinku, että se olet itse etsi sen napin vaan, että pyyhki se pois, koska ei se mielestäni mikään hirveä. No totta kai se jonkunnäköinen apu on sekin, vaikka mulla on kaikki noin avut pois, mutta tosiaan se tuulilasi avustusta nyt ei tässä pelissä ainakaan mun mielestä löydy. Voi olla tietenkin, että mä oon ihan väärässäkin. Mut niinku näkee, niin aika tämmöset tiukkaa syheröä ja ite ei välttämättä uskalla ajaa ihan silleen miten pitäis tässä näin. Vähän tommoset epäröimistä koko aika ja just se, että pitäis sitä ehkä sitä nilkkaa pistää kuitenkin vähän enemmän suoraksi.
Ja sit niinku opetella vähän käyttää noita vaihteet paremmin, koska tota niin, musta tuntuu, että mulla on semmoista niinku edestakas ramppaamista noitten vaihteiden kanssa tossa koko aika. Ja en mä tiedä, se nyt ei mikään hirveen hyvä homma. Tässä meni vielä tälleen, lähti auto käytännössä niinku hallusta, mut jollain ihmeen kumma hommalla mä sain ton niinku korjattua vielä tässä. Mut tota niin, tossakin vähän tommoista jarrulla kuin kaasulla pumppaamista. Mut tää on niinku oikeesti silleen niinku ihana fiilis niinku olla tossa ratissa, vaikka se nyt tietää sitten, että se voi ihan milloin vaan lähteä lapasesta ja mennä tonne ojan puolelle, koska se on monessa kohdassa semmosia paikkoja kanssa sitten, että kun sä vedät sen niinku leveeksi, niin sit se kellahtaa sinne jonnekin. Tässäkin on tämmönen mukava silta tuli oikein siitä. Ja se ei mennyt ihan putkeen itselle. Ollaan täällä erikoskokeen loppupuolella ja suoraan sinne betoniin pamautti auton, että tää on välillä vähän tällaista. Ei todellakaan mitään, niin kuin sanon, niin ei mitään todellakaan täydellistä ajamista. Mutta että vielä hirveästi tullut pelattua, niin annetaan se anteeksi. Ja tääkään nyt ei ollut se ihan tutuin erikoiskoja ainakaan oman muistikuvan mukaan itselle, että mut hei, me ollaan level 9 saavutettu, joku ollaan pelattu vähän, tai mä pelasin vähän uraa itsekseni tuolla, tai mikä se nyt on se season mode, en mä sitä uraa pelannut, vaan season mode. Mut joo, siellä on 58 ja onko se 28 sekuntia kärjestä? 4.51. Ei, niinku sanottu, ei mikään täydellinen, mutta otetaan toi tällä kertaa tässä näin. Ja siellä on aika paljon muuten tuolla maailman kärjessä niin noit Toyota Yariksi. On siellä noit muitakin Polo GTI:tä ja kaikkea muuta Ford Fiestaa ja tällaista näin, mutta joo, kyllä tossa vähän saa tehdä vielä duunia, jos meinaa tuonne maailman kärkeen päästä, kun miettii, että 28 sekuntia on aivan järkyttävän pitkä aika rallissa, että ei olla vielä ihan mestareita, mutta jokainen me ollaan sydämessämme niitä.